Joo, no sä toki pyysit, että vähän olisi kiva puhua tipattomuudesta näin niin kuin elämään liittyen, kun on erilaisia challengeja aina, tuon tipaton tammikuun, mielestä tammikuun vegaanihaaste. Ja toki eräällä tavalla on kivoja, että sä kokeilet jotain uutta. Mutta sitten taas aina keskusteluissa yleensä yhteiskunnassa, kun puhuu asioista, niin jotenkin nähdään se sellaisena niin kuin tipattomuus, mitä mä oon itse kokenut, niin moni henkilö näkee se jotenkin heikkoutena. Miettii tietysti nuoruudesta lähtien myös järjestömaailmassa, jossa on aina tietysti kivoja bileitä joka kokousten jälkeen tyylisesti. Ja sitten se, aja, sä et juo vai? Aja, oot sä Sä et juo absolutisti? ollenkaan. En juo Joo, ollenkaan. en mäkään. Hyvä. Yllätys, yllätys. Ja se voi olla ihan sama mikä syy. Voi olla uskontosyy, cool. Voi olla uskonnottomuus syynä, cool. Voi olla terveyssyyt. Moni urheilu ei juo ihan vaan sen takia, se ei vaikuta heidän kehoon hyvällä tavalla. Ei Ja vaikuta. tärkeintä on se, että millä tavalla sä itse oot tyytyväinen. Mulle se on tietynlainen pieni rankka prosessi siinä, että tipattomana käydä tavallaan semmoinen niinku nuoruus läpi. En mä vieläkään vanha 23, mutta siis tavallaan se, niinku, se Se. villein nuoruus käydä läpi tipattomana, siinä on tullut tietynlaisia tietenkin ennakkoluuloja, että se juo, oot sä muka heikko, tiedät sä, mä vedän ykkösellä, kakkosella näin, että tiedät sä, vähän lisää sitä shottia ja muuta vastaavaa, Se niin ihannoidaan tietyllä tapaa. ihannoidaan tosi paljon ja semmoista perjantai-iltaa, jee, on se, että tee se, mikä sun keholle tuntuu parhaalta. Ylipäätään asian juominen, joka sekoittaa sun pää, niin mulle se kuulostaa tosi hauskalta. Mä en tietenkään tuomitse ketään, joka juo. Mä en itse juo. Enkä jois, enkä halua, että sitä Mitä jos tarvitsisi joku niinku. sanoo, että mistä tiedät, että millaista on olla kännissä, jos sä et ole juonut ikään? No, mä näen yleensä sen. Tiedätkö sä sen, että kun oot Ruotsin laivalla ja sä et juo, sä huomaat aika nopeasti, että millaista olla kännissä, vaikka et itse Tuo on oo. yksi asia, niin kuin voin yhtyä sunkaan, että ei jaksa kyllä olla, että tietyn kellon jälkeen niin sä et kyllä viihdy sellaisessa seurassa, missä ihmiset juo. Mutta yksi semmoinen hyvä tapa ymmärtää ihmisiä, jos ne juo ja saat selvinpäin, sä kyllä ymmärrät, Jaa, what are they all about. Ihmisillä on kyllä. niin pieni filtteri. Se on aika semmoinen niin kuin mielenkiintoinen experiment. But do you want people to... Haluatko sä, että ihmiset pystyy tehdä sen sulle? I wouldn't want that. On se toki, on sitä kerralla tavallaan siinä mielessä, mutta mä en paheksu sitä, jos joku juo. Joku voi juoda monesta asiasta, ei niin kuin mun ongelma. Surun tai ilon. Niin, mä en itse juo alkoholia. Enkä mä niinku myöskään halua, että se muut henkilöt, jotka ei juo, heitä jollain tavalla väheksyttäisi sen Tai asian takia. stigmatisoida. Tai stigmatisoidaan. Eli tämäkin on ehkä tämmöinen eräällä tavalla arvopohjainen keskustelu siitä, että mitä tämä juominen niinku sitten on. Ja on ihmiset, jotka on pienpanimo, vaikka perustajia, ja tiedätkö, ne juo makuhaju, tiedätkö, niillä on oma tyyli juoda, joku eurooppalainen juomakulttuuri esimerkiksi. Cool! Siis ihan sama. Good for you. Niin, good for you, ihan sama, jos sä tykkäät siitä. Mä en itse juo, ja moni muu, jotka ei juo monesta eri syystä, niin se ei tarkoita sitä, että on millään tavalla vähäpätöisempi ihmisiä. Ja yksi syy, minkä takia ei myöskään juo, on se, että mikä järki mun tehdä niin kuin meditaatiota pitkään sen jälkeen sekoittaa päätä, se make sense. Että jos oikeasti haluaa nollata aivot parhaalla tavalla, niin meditaatio on hyvä tapa. Niin, kyllä. Ja siis ennen kuin pari päivää sitten, tai oliko tai, joo, pari päivää sitten mä olin kuuntelemassa Rich Roll podcastia, tosi hyvä podcasti entisestä alkoholistista, joka on kääntänyt elämänsä uudelleen. Ja alkoholismi ei ollut sellaista, mikä meille tulee mieleen, semmoinen spurgu jossain Kontulan keskustassa tai tuossa Osterilla, vaan enemmänkin sellainen, joka oli toimiva alkoholisti, että se oli asianajaja ja sitten se joi joka päivä ja sitten se eli sellaista ihmeellistä elämää. Niin se on tosi mielenkiintoinen, koska jos on jotain addiktioita, niin se siinä käsitellään addiktiot tosi hyvin. Että se on semmoinen, että miten sä voit olla parempi versio itsestäsi. Ja sitten tuli tämmöinen yksi vieras henkilö, mä en muista nyt nimeä, mutta Briteistä. Ja sitten kertoi siinä, että miten se lopetti, tai se kertoi sen tarinan, että miten se lopetti bissen juomisen.
yksi missä päivä, se ei tee sulle mitään. Mutta sitten se kertoo, että kuinka paljon se oikeasti vaikuttaa siihen. Ja sitten se kertoo myös siitä, että kuinka vaikeaa hän oli niin kuin lopettaa, kun kaikki niin kuin työkulttuurissa, come on, nyt on perjantai, vedä yksi bisse. Ja sitten se sanoi silleen, että aina se yksi bisse vaikutti siihen niin paljon, että se vaikutti sen unenlaatuun, ja se vaikutti niin kuin moneen asiaan. Ja sitten kun siinä menee about viikko, että sä pääset taas hyvään happeen, ja sitten kun sä oot päässyt siihen viikkoon, sitten sä vedät uudelleen lärvit, ja sitten se, niinku, et se on tämmöinen jatkuva kierre, mikä vaikuttaa sun fysiologisesti, varmasti myös henkisesti, mutta fysiologisesti siihen, että kuinka paljon sä jaksat ja kuinka tuottava henkilö sä oot. Että kuinka paljon sä pystyt tehdä duunia. Ja se huomasi itse, että sä pystyt tehdä paljon enemmän duunia, kun se ei juonut ollenkaan. Ja se kävi tota läpi. Nyt mun pointti ei ole tässä niinku ränttää ja sanoa, että sä oot huono ihminen, jos sä juot. Että jokainen tekee omat päätökset. Mä uskon sellaisen yhteiskuntaan, että tiedät, että ihmiset saa tehdä oman päätöksen. Ja mä myös uskon siihen, että pitäisi olla sananvapaus, vaikka mä en ole samaa mieltä, mitä ihmiset sanoo. Mutta ihmiset on myös vastuussa omista tekemisissään. Jos mä teen nyt huonon päätöksen, tiedätkö, jos mä ostan nyt koko mun palkalla, tiedätkö, karkkiin, niin sit mä oon tehnyt huonon päätöksen taloudellisesti ja myös ehkä niinku, terveyden kannaltakin, jos mä en syö mitään muuta kuin karkkiin. Mutta mä uskon siihen, että jokaisella on oikeus tehdä se. Mä en ole samaa mieltä senkään, mutta mä uskon, että jokaisella on oikeus tehdä se. Mä itse haluan niinku optimoida itteeni, että kuinka hyvä versio mä voin olla. Ja se riippuu myös siitä, että miten mä juon, niin kuin, mitä mä juon, onko se vettä, niin kuin kokikset ja tällaisetkin on tosi huonoja mun mielestä. Mutta uni, ruoka, tiedätkö, ja toiminta. Nämä on niin kuin, mitä me ollaan loppujen lopuksi, tiedätkö, silleen fyysinen osa meissä. Mä nyt puhun niin kuin henkisestä osasta. Niin, ja sekin, että just tuolla ajatuksella, että jos joku juo, niin ei tarvii niin kuin tietenkään, on monta syytä, minkä takia joku juo. Voi olla hyvinkin olla alkoholivongelmia, että ei se stigmatisointi myöskään siinäkään auta. Mutta sitten toki tässä tipattomassa myös se kulttuurin luominen, että ei myöskään stigmatisoida niitä, jotka ei juo. Se mittari, oot sä hyvä tyyppi, hyvä kollega, mikä sun kestävyys on niin sanotusti, ja ootko sä, niinku, pääset sä tiettyihin piireihin, vaikka jossain nuorisotoiminnoissa, niin ei saa siitä kiinni, että juotko sä vai et. Mutta se tulee aina olemaan, koska me tykätään ihmisistä, jotka tekee samanlaisia asioita, mitä me tehdään. Et se on yksi sellainen asia, mitä niinku, tiedätkö, mitä meinaan? Jos yhtäkkiä sä tykkäät kaikista mun harrastuksista ja asioista, mä oon silleen, aah vitsi, mä haluan hengaa tonkaan enemmän. Miksi? Koska se muistuttaa mua, tiedätkö, pretty much. Niin mä veikkaan, että se myös on sellainen asia, mikä niinku saa ihmiset niinku yhteen. Juoma saa ihmiset yhteen, niin se jotenkin lieventää sitä, niinku, sitä tietynlaista sosiaalista kanssakäymistä. Mä oon samaa mieltä sunkaan, että sen ei pitäisi olla, mutta se tulee aina vaikuttaa siihen, bro. Sun pitää leikkiä, että sä oot kännissä. Otat vaan vettä, tiedätkö, tai sit juon tälleen, että sä kaadan, tiedätkö, tosta sivusta pois. No tietysti ei tarvi näytellä. Voit olla sen oman spriteen kanssa siinä, että minä en juo spriteä. Juokaa te kallia, jos haluatte. Ja se on mulle ollut se, mitä mä oon omat NS-seuraelämät, onko se oikea sana, mutta silleen, että jos sä oot, että sä haluat henkaamassa, jos kaikki haluaa kaverit mennä jafterille tai muuta vastaavaa, niin mun vaihtoehto on alkoholiton. Siinä se. Kyllä, mutta joskus ihmiset saattaa kokea tietynlaista niin kuin epämukavuutta sillä, että on toi juo spraittia. No joo, vissee, tiedätkö, miksi toi on tolleen. I don't know. Tiedätkö, niin kuin, se on se vapaus valita. Joo, se on se vapaus valita, mutta jotkut ihmiset on in denial, ja me kaikki ollaan niin kuin omissa asioissa in denial. Mä olin kerran puhumassa yhdessä paikassa, ja siinä oli yksi henkilö, tai siinä on muutama henkilö, jotka oli niin kuin juomassa samasta perus. Ja kyllä ne oli sellaisessa kunnossa, että ne pystyivät niin kuin käydä keskusteluja tälleen. Ja sitten, että me puhuttiin urheilusta, ja sitten mä sanoin silleen, että kelaa niin kuin muslimiurheilijoita, jotka ei juo ollenkaan, niin niillä on varmaan niin kuin vähän silleen, että jonkun verran parempi chanssi menestyy urheilussa, koska ne ei juo ollenkaan. Ja sitten tämä toinen henkilö oli silleen, no ei hitos ole, ei sillä ole mitään väliä, ei sillä ole yhtään mitään väliä. Mä silleen, että totta kai sillä on väliä, bro. Sillä on väliä, että vedät sä suklaat ja tiedätkö, sillä on väliä, niin miksei jollain juomalla ole, mikä on täynnä kaloria, tiedätkö, niiden kaloripitoisuus on tosi iso, ja sitten muut niin kuin haittavaikutukset fysiologisesti, niin sitten se vaan väitti siinä vastaan, että mä olin silleen, okay, tästä ei tule mitään, tiedätkö, mutta se oli mielenkiintoinen tarina, mutta hei, Gurman, onko sulla mitään muuta, mitä sä haluat droppaa tähän loppuun? Mä sanon ehkä tähän loppuun, että mä toivon, että vuosi 2021 voisi olla siltä osin parempi, että me voidaan itse reflektoida kaikki
sitä, että mihin me halutaan oikeastaan yhteiskunnan menevän ja päästä pois semmoista vihapuheen ja vastakkaisuuden asetelmasta. Ja kolmas asia, seuratkaa tämän kaverin kanavaa, aivan huikea tyyppi. Kuunnelkaa. Aika huikea setti, mä oon kuunnellut sun aikaisempia podeja ja mä tykkään, kun sä tuot tarinoita esiin, jotka ei pakolla aina mene niin kuin näissä valtavirrassa tuo esiin. Ja mä arvostan sitä tosi paljon. Ja nyt mulla kaikille teille voitte pitää tämän uuden vuoden haasteena tai ihan minä vaan. Kutsukaa 5 tyyppiä tykkäämään ja tilaamaan tämän kaverin kanava. Se on haaste enemmänkin. Tammikuun tykkäys. Tammikuun tykkäyshaaste. Se on. Tipaton ja tykkäyshaaste. Right? Mutta siis Gurman on tosi... ollut tosi mukavaa ja ilo olla sun ystävä. Ja on tosi niin kuin ylpeä susta kanssa, että mitä kaikkea sä oot tehnyt ja nyt sä menet politiikkaan. I think you're the right person to do that. Ja aina kun sulla on jotain, mitä sä haluat droppaa, niin sä oot aina tervetullut tänne. Kiitos. Moro! Kiitos Gurman haastattelusta ja onnea tuleviin vaaleihin. Olisi tosi nastaa nähdä äijä kuntavaltuutettuna. Eli muistakaa, jos te olette Vantaalta, niin äänestäkää my man Gurman Saini. Peace and out.